Ahas, nyt ollaan täällä Matilledaalissa. Nyt täällä on vielä hiljasta näin puolen päivän aikaa lauantaina. Mutta katsotaan, millaiseksi tämä tilanne muuttuu täällä. Käväsin tuossa paikallisessa krouvissa vähän kurkkaamassa. Se on vielä kovin hiljasta. Morjesta päivää. Morjesta. Oletko ravintoloitsija? En ole, mutta tuolla sisällä. Sisällä on. Okei, mä käväsinkin. Tervehdys. Terve. Mä esittelen itteni. Olen 75-vuotias YouTube-pettaja. Mä teen muun muassa sellaisia videoita, joissa mä kehun salolaisia yrityksiä. No niin. Saanko haastatella sua? Tietenkin saa. Joo. Hei, mulla on tässä tämmönen 360 kamera, eli mä pystyn kääntämään tän itteeni tai sinuun. Joo. Tai tänne ravintolan puolelle. Ja kerropa ensiksi, että kuka sä olet? Sä olet ravintolan omistaja. Mennäänkö tuohon ulos? Mennään ulos vaan. Niin kun siellä on vähän parempi valo. Joo, mennään pois. Niin. Täällä on vielä hiljasta, milloin teillä alkaa niin kuin sesonki tän? No 12 periaatteessa vasta avataan. Ai niin, aukeni niin kuin silloin. Kyllä joo. Mä 11 jo aukeni. Niin, tuossa luki jo 11. Joo. Joo, eli kerroppas, sä olet ravintolaomistaja ja... Heikki Varonen, joo. Heikki Varonen, joo. Just joo. Oletko sä kauan pitänyt tätä ravintolaa? 7 vuotta. 7 vuotta, joo. Okei. Joo. Joo, mä oon kerran käynyt täällä istumassa vaimon kanssa, käytiin tuossa teatterijutussa silloin. Silloin tuossa 2-3 vuotta sitten oli yksi, oliko se Reinikainen vai mikä se oli tämä, joo, joo. Tämä näytelmä. Ja nyt mä liityn tuohon Pikkupojat-juttuun tietyllä tavalla, eli mä oon saanut Seppo Suomiselta luvan vähän tehdä siellä haastatteluita ja muita tämmöistä. Millainen, onko kausi alkanut jo? Ei ole vielä, kyllä vaatii vähän lämpöä lisää. Pääsiäinenhän osoitti, että kyllä Matilta on kovin suosittu, että pääsiäinen okay. Oli ihan täynnä, kun oli vähän enemmän lämpöä. Kyllä, kyllä. Juu, uskon sen joo. Ja tämä 8 astetta, tai mä tiedän, tekeekö meri täällä vielä kylmemmäksi, mutta mäkin varustaudun vähän paksummin vaatteen tästä näin. Mutta ajattelin tulla käymään kahvilla tuossa sitten. Onko tämä kahvila ravintola? Ei, me ollaan ravintola. Kahvila on tuossa vieressä. Mutta kyllä meilläkin kahvia. Teillä kahvia kyllä, kanssa, kyllä. Joo. Mut meillä on kesällä joka päivä on buffet tuossa. Aha, että lauantait ja sunnuntait myöskin. Just joo. Että se on aika laaja ja sitten meillä alakartte aukeaa aina kesäaikaan kello 14. Eli sitten saa pizzaa, hampurilaisia ja alakartteannoksia. Minkälaiset on lounashinnat täällä? Se on 24 euroa se buffet-pöytä. Joo. Selvä. Joo. Kyllä, kyllä. Joo. Se on nyt pikkusen suppeempi tämän kevätajan, eli siihen tulee vähän lisää kalavaihtoehtoja ja vähän lisää salaatteja, niin sitten se nousee siihen 2-4, mutta nyt se on 15 euroa. Ahaa, eli se on vähän pienempi. Onko viikonloppuna enemmän kuin se 15 vai onko se joka päivä? Se on vaan nyt toukokuunkin vielä ollaan vaan maanantaista perjantaihin tuon buffeen kanssa. Aha, maanantaista kyllä, kyllä. Mut kyllä siellä aja on nytkin, mutta sitten se on aina vähän enemmän vielä, että se tehdään vähän saaristolaisia. Ja kesälämpimällähän tämä on aivan täynnä, tupaten täynnä on, väkeä. Kyllä. Et tuleeko pitkältäkin väkeä, tuleeko ulkomailta myöskin? Tänäkin keväänä on jo tullut Oulusta asti ensin. Okei, mutta ei ulkomailta asti sentään. On, saksalaisia ollut. Saksalaisia, kyllä. Ennen koronaahan niin meillä oli Keski-Euroopassa joka päivä oli asiakkaita. Okei, mutta, hyvä. Miten teillä kielitaito sujuu? Saatteko palveltua tai kyllä, me viittelöidäänkö? Me tarvitaan puhua jo yli 10 kieltä. Okei, selvä. Tämä on nykyään tämä
henkilöstö on aika kansainvälinen. No niin, hyvä. Eli että teillä on niinku suoraan äidinkielenäänkin eri kansallisuuksia, niin sen takia on, saatte. Joo. Kyllä. Joo. Kuinka paljon teillä on henkilökuntaa? Kesällä on vähän yli 20. Okei. No just, joo. Ja joo. Kiirettä pitää silloin. No kiirettä pitää, aamusta iltaan. Ja sä oot tykännyt tästä hommasta. On. Onko sulla muita ravintoloita ollut onko tämä sun ensimmäinen? On, joo. Mitä sä oot tehnyt aikaisemmin? Mulla oli kultasepän liike tuolla Helsingissä aikaisemmin. Ahaa, okei. Okay. Sitten mä muutin tänne näin ja sitten erinäisten vaiheiden jälkeen niin mä rupesin pyörittämään ravintolaa. Mutta on mulla koulutus kuitenkin, olen nuorena käynyt. Ravintolakoulutuksenkin? Joo. Et sä oot, mitenkä se on sitten kuvailis, sä oot sitten kokkaava. Kultaseppä. Niin. Mä olin sveitsiläisillä töissä vajaa 10 vuotta siinä välissä. Okei. Hei, kiitos sulle haastattelusta ja mä laitan tästä pikkusen pätkät YouTubeen, niin katsotaan mitä me saadaan aikaa. Ja toivotetaan kaikki tervetulleeksi tänne Matildaan. Joo. Ja tämähän on nimeltään Ruukin Krouvi. Tuossa näkyy ravintolan nimikin tuossa kyljessä. Ja tervetuloa vaan kaikki. Joo, kiitos kovasti. Hei. Kiitos, hei.